Tällä kertaa on tarkoitus puhua demagogiasta. Ja mitä demagogialla tarkoitetaan, tai ylipäänsä olisiko demagogikko? Et siis katsoa, mikä se demagogikko, vittu demagogikko. Mutta joka tapauksessa, niin demagogia on semmoinen asia, joka on tullut tietenkin antiikin Kreikasta, se itse asiassa aikoinaan hajotti aika lailla Kreikan saaria ja muita. Ja oli yksi iso poliittinen kriisi tietyllä tavalla. Mutta demagogia-terminä siis tarkoittaa sitä, että kun meillä on sellainen tilanne, että joku alkaa yllyttämään kansaa. Ja tässä yleensä tarkoittaa sitä, että käytetään hyvin vahvaa retoriikkaa, keksitään viholliskuvia. Ja mä nimenomaan tarkoitan sitä, että keksitään viholliskuvia tai sitten luodaan viholliskuvaa. Ja pyritään hyödyntämään niitä pelkoja, mitä ihmisellä on, ja käyttää sit sitä oikeastaan amplifioimaan juurikin vaikka tähän viholliskuvaan ja muuhun. Ja tietenkin tähän kuuluu kaikki voimakas propaganda ja retoriikka. Ja tähän liittyy erityisesti kaiken näköisiä nationalistisia ja uskonnollisia puolia niin kuin tosi yleensä, koska niistä on kaikista helpointa kapitalisoida sitä kyseistä pelkoa, vihaa ja viholliskuvia. Ja tietenkin populismi liittyy tähän myös. Kuulostaako tutulta? Kuulostaa nimenomaan maahanmuuttokriittisyydeltä. Ja mä tarkoitan tässä tilanteessa sitä, että meillä on tiettyjä alkuasteita siitä. Jos me katsotaan oikeastaan niin kuin poliittisten konfliktien ja sotien historiaa, niin kukaan ei voi tulla mulle pokkana sanoa, että mihinkään niihin ei olisi liittynyt maahanmuutto tai joku muu tämmöinen, vaan niissä kaikissa on, tai siis luotu oikeastaan viholliskuvaa jostain musta ihmisryhmästä. Lähes poikkeuksetta kaikki demagogia-ilmiönä on liittynyt siihen, että epäinhimillistetään tietty ihmisryhmä. Ja jos me nyt puhutaan tämänhetkisestä tilanteesta, niin me nähdään monia tapoja pyrkiä tähän epäinhimillistämiseen. Ja näissä siis ei ole kyse vaan siitä, että joku toteaa, että hei, nää tekee enemmän rikoksia kuin muut ja bla bla bla, vaan kyseessä on se, että pyritään sitomaan se itse siihen identiteettiin. Tarkoittaa sitä, että vaikka somali on vähempi ihminen kuin me, joka on se oikeastaan, mitä yritetään sanoa joissakin tilanteissa. Mä tiedän, että voidaan vedota vain niihin rikostilastoihin ja puhua siitä, että näin ja näin tekee rikoksia. Tai ylipäätänsä puhuu siitä, että maahanmuuttajat tekee enemmän rikoksia, joka on totta. Ja sitten sanoo, että no hei, maahanmuuttajat tekee enemmän rikoksia, niin ne pitäisi tulla tänne. Mutta silloin, kun se vedetään siihen vaiheeseen, että siihen ruvetaan lisäämään sitä, että koska se on somali, niin se tekee enemmän rikoksia tai muuta. Ei oteta sitä itse tilannetta ja ympäristöä. Totta kai maahanmuuttajat aina tekee nämä rikoksia. Ihan sama missä päin maailmaa, ihan sama missä historiallisessa tilanteessa. Aina, kun joku maahanmuuttaja aalto menee johonkin, niin, tai joku tämmöinen äkillinen. Itse asiassa me voitaisiin puhua nyt ehkä enemmänkin pakolaisista. Maahanmuuttajat tietenkin. Kyllä jos me puhutaan siis tämmöisestäkin maahanmuuttajista, joka ihan menee normaalista olotilasta toiseen maahan ja on siellä sitten töissä, niin totta kai siellä tulee todennäköisemmin ongelmia kuin sitten joku, joka on syntynyt siellä. Se johtuu vaan siitä, että koska se on mennyt toiseen maahan vieraaseen kulttuuriin, niin siinä on pieni, isompi todennäköisyys, että se tekee jotain. Mutta pakolaisilla vielä isompi, koska ne tulee suoraan jostain sotakonfliktista. Mutta silloin, kun ei oteta sitä ympäristöä huomioon, vaan puhutaan vaan siitä, että koska ne on somaleita, koska ne on Liberiasta, koska ne on Syyriasta, mitä tahansa, koska ne on islamiuskoisia, niin silloin laitetaan siihen niin kuin adjektiiviksi kyseiselle porukkalle, sitä määrittäväksi tekijäksi. Samalla tavalla ruotsalaiset aikoinaan määritteli esimerkiksi suomalaiset alemmaksi roduksi. Ihan yksinkertaisesti ja perusteellisesti sillä, että koska suomalaiset tekee enemmän rikoksia, ne ei osaa mitään, ne ei selkeästi pysty kehittämään Suomea valtiona ja muuta, niin ne on luultavasti alempaa rotua, jolloin on hyvin paljon kaikuja siitä, että mitä monet Suomessa kohtelee ulkomaalaisia. En sano, että suomalaiset, vaan miten Suomessa on ihmisiä, jotka näin ajattelee. Ja kuten mä sanoin, niin tämä on alkuaste, ei tämä ole mikään sellainen vaihe, että meidän pitää huomenna pelätä, että Hitler valitaan Suomeen johtamaan samalla tavalla kuin Saksassa tapahtui, jossa viholliskuva oli yllättäen juutalaiset, mutta se johtui siitä, että koska juutalaisia oli, no,
aikaisemmin antisemitismi ja muuta olemassa, oli juutalaisviha on ollut olemassa pitkän aikaa, niin siitä oli helppo kapitalisoida myös. Ja koska juutalaiset oli oikein vähemmistökin, niin siitä enemmän vielä. Että totta kai jos Saksassa ei ollut juutalaisia, niin se oli vähän sillä, miksi mä vihattaisin juutalaisia. Mutta siihen voi liittyä totta kai liittää kaikkea muutakin. Ja ihan, jos me puhutaan vaikka maahanmuuttokriittisyydestä, niin me voisin myös tarkoittaa itse asiassa sitä, että miksi mä sanon käytän termiä maahanmuuttokriittisyys on se, että se on orwellilaista uuskieltä laittaa se termiksi maahanmuuttokriittinen. Siis koska jos oikeasti analysoit termiä kriittinen, sanotaan, että mä olisin vaikka sosialismikriittinen, niin se tarkoittaa, että mä olisin kriittinen sosialismin suhteen, mutta mä voisin hyvin olla sosialisti. Eli maahanmuuttokriitikkoja olisi käytännössä silloin kaikki edes maahanmuuttokriittisiä. Ei kukaan ottaisi maahanmuuttajia Suomeen, jos ei se olisi maahanmuuttajien etu. Ei siinä ole mitään järkeä. Eli tämä on se ongelma. Ja sen takia sitten osa ihmisistä on piiloutunut sen verhon alle. Mä sanoin, että osa on piiloutunut sen verhon alle, tai sumuverhon alle, että ne on maahanmuuttokriittisiä. Koska ihan siis, niin kuin mä sanoin, sä voit sanoa ketä vaan maahanmuuttokriittiseksi. Uusnatsi voi tunnistautua maahanmuuttokriittiseksi tai joku muu äärioikeistaan kuuluva. Ja ei sitä oikein voi sitten pitää samana asiana kuin jotain toista. Niin mä sitten käytän vaan termiä maahanmuuttokriittinen, jos näin on haluttu tehdä orwellilaista uusista kieltä käyttäen. Sama liittyy isänmaallisuuteen. Eli tämä, että jos äärioikeisto nappaa sen, että on isänmaallista toimia näin ja näin ja näin, vaikka isänmaallisuus ei, no mitä se tarkoittaa, että kaikki voi olla isänmaallisia, niin miltä tahansa poliittiselta ideologialta ja muulta. Ehkä anarkismi menee sitten vähän erilaiseksi silleen, että no joo. No periaatteessa anarkistikin voi olla isänmaallinen. Siinä vaan sitten ei puhuta ehkä hierarkiasta, vaan siinä puhutaan siitä, että se voi olla ylpeä omasta maasta. Tai siis muuten niin kuin siitä ihmisessä keskittymässä. No joo, mä en nyt rupea puhua siitä, mitä anarkisti voi olla isänmaallinen. Niin tietyllä tavalla sama juttu. Käytetään orwellilaista uuskieltä, eli laitetaan johonkin äärimmäisen negatiiviseen joku termi isänmaallisuus. Okei, totta kai nämä ihmiset ajattelevat, että se on isänmaallista ja muuta. Ja sitten tietenkin tähän liittyy myös kaiken näköistä muutakin. Jos uskonto otettiin esimerkiksi, niin uskonto on myös helppo kietoa siihen. Me ollaan nähty tämä arabikeväässä. No siis oikeastaan arabikevät on ehkä vähän huono. Siis osittain ei. Mutta me ollaan nähty, sanotaan, että me ollaan ylipäätänsä nähty näissä vallankumouksissa se, että on tullut vaikka jotain tiettyjä puolueita, jotka ottaa islamin uskon. Eli ne yhdistää tietyllä tavalla populismin ja uskonnon, jonka kautta niiden on hyvin helppo vedota äänestäjiin, ja varsinkin uskonnollisissa maissa. Ja sama tietenkin näkyy sitten Suomessakin ja muualla. Suomessa tietenkin se, että Timo Soini on yksi näistä, joka on yhdistänyt populismin uskonnon. Mä nyt taas tarkennan sitä, että mä en sano, että perussuomalaiset on nyt niin kuin demagoginen puolue, ja sitten tulee Hitler tai mitään tämmöistä. Mä vaan tarkoitan sitä, että miten tietyt yhteiskunnalliset tilanteet luo sellaisen asetelman, mihin on erittäin helppo kenen vaan tulla ja alkaa kapitalisoimaan sitä. Ja perussuomalaiset on yksi esimerkki. Heidän on hyvin, hyvin helppo kapitalisoida tiettyjä turhautumisia, tiettyjä pelkoja tai muita ja saada niistä sitten poliittista kannatusta. Koska yksi asia on siis se, että kukaan ei pysty vetoamaan minkäännäköisiin tilastoihin tai minkäännäköisiin muihin asioihin, että maahanmuutto olisi kriisinä semmoinen ongelma, tai maahanmuutto pakolainen. Ylipäätänsä se, että ulkomaalaiset tulee Suomeen, olisi kriisinä semmoinen, että se vaatisi niin kuin yhtäkkiä sitä, että joku puolue saa yli 20% kannatuksen. Se vaatisi sitä, että kun Suomi menee niin kuin poikkeustilaan ja niin alkaisi miettimään, että mitä asialle tehdään. Ei. Eikä voida myöskään sanoa, että että Suomessa on joku trendi, joka kasvaa ja kohta ollaan siinä, että meillä on hirveitä vallankumouksia ja täällä ja muuta. Ei sitäkään voida väittää, koska Suomi yhä pitää aika erittäin alhaisena sen määrän, mitä ihmisiä sallitaan tänne. Ja sitten voisi miettiä, että onko se hyvä vai huono.
Mutta ei kukaan pysty pokkana väittämään tätä. Ja sen takia mä vetoan siihen, että tässä nimenomaan pyritään menemään ihmisten pelkoja muuhun. Tässä asiassa on oikeastaan tässä ilmiönä myös sekin, missä me tiedetään se, että ihmiset ei halua uskoa mitään, mikä tulee meidän maailmankuvan ulkopuolelta. Toisin sanoen, vaikka mä kuinka hakkaisin jotain päähän jollain tilastolla sellaisen, että ei tämä vaan ole näin, niin se tulkitsee sen tilaston aina eri tavalla, tai se ei suostu hyväksyä sitä tilastoa. Nämä kaksi asiaa. Ja se ottaa verkoksi sinne muita tilastoja. Ja sanotaan näin, kun mä sanoisin, että se tilanne ei missään nimessä ole niin vakava, ja tämä, ei, niin kuin, tämä suhtautuminen on täysin niin kuin kohtuutonta verrattuna siihen, mikä on todelliset seuraukset. Niin joku vetää aika nopeasti tilaston vaikka jostain rikollisuudesta. Et kato näitä tilastoja. Eli se, ensinnäkin se puhuu ihan eri asiasta. Se puhuu jostain, että miten rikollisuusasteet määrittäytyy suhteessa ja muuta. Ja siis rikollisuus ei silti ole niin iso, että se aiheuttaa sitä kriisiä, mistä mä olen perin puhunut. Eli se ei siis pysty kuvaamaan sitä pointtia millään tavalla. Mutta sitten se, että se pystyy löytämään sen tilaston, joka jollakin tavalla voisi jotenkin tukea sen näkemystä. Ja se on pakko hyväksyä se silloin, koska sen ihmispsykologia ei anna sen miettiä mitään muuta vaihtoehtoa kuin sitä, mitä se haluaa uskoa. Joka jälkeen ollaan sitten mielenkiintoisessa tilanteessa. Mutta totta kai siis voi ihan hyvin ottaa sen poliittiseksi teemaksi. Totta kai voi joku olla sitä mieltä, että hei, vähemmän ulkomaalaisia ihmisiä tänne. Ja mä oon ihan ok sen kanssa. Ja ok sen näkemyksen kanssa. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. Ja joku voi ottaa vaikka sen päätavoitteekseen. Mutta silloin ei voi vaan väittää sitä, että se on suurin ongelma, mitä Suomi kohtaa. Se ei vaan yksinkertaisesti pidä paikkansa, se on itselleen valehtelua ja muille valehtelua. Niin tämä on se pointti. Että totta kai sä voit ajaa sitä poliittisesti niin paljon kuin haluat. Tietenkin ettei mene siihen heilousmeiningiksi, mutta voit me tehdä näin. Mutta ei voi sitten väittää jotain tästä todellisuudesta sillä tavalla, että no, se on nyt näin, kun me tiedetään, että se ei selkeästi ole näin. Ja siis se, miksi ihmiset on huolissaan perussuomalaisten kaltaista puolueista ja muista, on nimenomaan se, että kun on esiasteita. Ei tarkoita vielä, että siellä ollaan hitlereitä. Mä en ole koko ajan painottaa, että koska idiotit ei pysty mitenkään ymmärtämään kontekstista asioita, niin mä vaan sanon, että se on suoraan. Mä en tarkoita, että perussuomalaiset on Hitler-puolue tai mitään muuta. Mä vaan sanon, että ne on aina esiasteita. Ne on ne, mistä ne syntyy. Ne lopulliset asteet. Ne on ne, mistä syntyy sitten lopulta se tilanne, milloin ne on tarpeeksi suuri kannatus, niin pystyy hallitsemaan pelolla ja propagandalla. Siis pelolla en tarkoita sitä, että ne käyttää sitä mitään fyysistä väkivaltaa, vaan se, että ne kapitalisoi sitä pelkoa. Ne käyttää sitä pelkoa hyväkseen ja ne saa sitä kautta valtaa. Sitten kun niillä on tarpeeksi valtaa, niin ne voi rupea tekemään jotain vähän mielenkiintoisempia asioita sillä vallalla. Ehkä ei. Yleensä näin on tapahtunut, että sillä vallalla on alettu tekemään asioita. Ja siellä vallalla on alettu tekemään sellaisia asioita, mitä me nähtiin toisen maailmansodan aikaan. Mä en edes puhu Saksasta pelkästään, mä puhun ihan muistakin maista. Ja tietenkin myös ihan tämmöiset pohjoiskoreat ja muutkin. Ne käyttää hyvin eri tavalla sitä, mutta niissä oli joku esiaste, mikä on synnyttänyt sen, ja sen jälkeen on pystytty sitten diktatuurissa hallitsemaan pelolla. Venäjällä tilanne on se, että pystytään hallitsemaan sillä, että hei, jos te uskot Putiniin, niin länsimaat tulee tänne ja vie meitä kaikki pois. Joka pitää yllä sitä tilaa siinä. Mutta Venäjällä taas on sitten se, että koska siellä on talouspakotteiden muiden myötä niin paljon taloudellisia ongelmia, joka näkyy ihmisten arkipäiväisessä elämässä. Ja kuten mä oon englannin totanut, että ihmiset on valmiita barrikaadeille heti, kun se millään tavalla näkyy niiden elämässä, mutta niitä ei kiinnosta mikään. Eli se tietty epätoivo ja katkeruus jossain vaiheessa on pakko purkautua, vaikka kuinka pyrkisi hallitsemaan sen pelon kautta, käyttää propagandaa, pitää ilmaissa sitä ilmapiiriä, niin jossain vaiheessa siellä tulee kuitenkin henkilö, joka on silleen, että hei, mä oon niin kuin Putin, mutta hei, mä teen asiat paremmin. Ja sitten se on luultavasti seuraava Stalin. Ja sitten ei voi mitään, niin sitten ollaan kusessa kaikki. Ja kaikki tapahtuu yleensä demagogisen tilan kautta.
Siellä on tietty demagogi, siellä on tietty henkilö, siellä on yleensä itse asiassa enemmänkin yhteisö tai puolue, joka sen kaiken aloittaa. Ja tässä löytyy historiasta niin paljon esimerkkejä. Ja jokaisessa erilaisessa tilanteessa, mitä tapahtuu. Ja kaikki seuraa samaa kaavaa. Sä voit periaatteessa tehdä jonkun tämmöisen demagogisen retoriikan kaavan sillä, että laitat vaan muuttujia X, Y ja Z ja lähdet siitä eteenpäin. Eli X, etetään viholliskuva, Y, parannuskeino tähän viholliseen, tai itse asiassa Y, joku tai kaikki sekoitus näitä, nationalismi, populismi, mikä muu, miten olisi populismi, uskota tietenkin, uskota. Joku näistä tai joku niiden yhdistelmä, sen jälkeen siirrytään sitten siihen, että julistetaan jonkunnäköistä parannuskeinoa, julistetaan jotain parempaa tilaa, ja se on siinä. Näin yksinkertaista. Käytännössä sitten on vaan se propaganda. Mahdollisimman paljon esillä oleminen, provosointi, kaikki nämä asiat. Ja jos mä nyt mietin perussuomalaisia, niin mä löydän nämä kaikki puolet. Mutta kuten mä sanoin, se on esiasteella. Ne ei ole lähtenyt siihen niin paljon. Ja ne on myös hillinyt itseään paljon enemmän. Ne on ryhtynyt paljon enemmän puolueeksi kuin mitä ne alun perin oli. Eli perussuomalaiset voi hyvinkin tietyllä tavalla tulla ihan normaaliksi puolueeksi, missä kaikki muutkin. Ja näin kyllä on itse asiassa mun mielestä jo tapahtunut aika lailla. En mä sen takia pysty enää olemaan niin ole itse asiassa huolissani perussuomalaisista. Ja mä itse asiassa painitsin tässä vaiheessa, mä tiedän, että kukaan ei tartu sen kuitenkaan. Mä painitsin tässä vaiheessa, että mä sen takia tyytyväinen, että perussuomalaiset on olemassa. Ja siis mun mielestä perussuomalaiset puolueena on ollut paljon parempi kuin mitä on ollut muualla Euroopassa. Ja mä oon sen takia jopa ylpeä perussuomalaisista. Ja tämä johtuu siitä, että sieltä on pystytty välttämään suurimmat ylilyönnit. Jos me nyt ihan rehellisiä ollaan, niin kaikki se, mitä siellä on tapahtunut, mikä meidän mielestä on perseestä ja kaikki, mikä on todella huvittavaa ja muuta, niin ei loppujen lopuksi siellä ole ollut oikeita ylilyöntejä. Edelleenkään verrattuna muuhun Eurooppaan. Ja totta kai se ylilyöntejä, mutta tarkoitan, että sellaisia ylilyöntejä ei ole missään nimessä ollut. Ja se on kuitenkin oikeasti pystynyt hillitsemään sitä ääriradikalismia, jota me ei ollut pystytty näkemään. Ja se on sillä tavalla hyvin tyypillisesti suomalainen asia, että perussuomalaiset on tehdä. Ja jopa perussuomalaiset on mun mielestä käyttäyty. Mä en kuitenkaan niin paljon saanut Ruotsin tilannetta, mutta mä voisin uskoa, että perussuomalaiset on käyttäytynyt paljon paremmin kuin esimerkiksi Ruotsissa vastaava puolue. Ja Suomessa tietenkin sekin, että puolueet on pystynyt pitämään keskusteluyhteyden perussuomalaisiin. Perussuomalaiset on voinut kuitenkin olla samassa pöydässä, on voitu neuvotella. Perussuomalaisten kanssa puhuttiin paljon, että hei, tuutteko te hallitukseen, että hei, mitä me tehdään. Ja totta kai siinä oli ennakkoluuloja ja muuta, mutta ei kukaan puolue ollut alun perin sille, että hei, me suljetaan perussuomalaiset pois, me ei oteta koskaan niitä mukaan tai muuta. Vaan puhuttiin, että hei, haluatko tulla hallitukseen, mitä teillä on annettavaa? Ja joku voi sanoa, että no ei nyt oikeasti tehty mitään. Kun yksinkertaisesti fakta on se, että käytiin useita neuvotteluja käytiin, piste. Ei useita neuvotteluja käytäisi, jos ei sitä oikeasti oltaisi kuuntelemassa niitä. Toisin kuin Ruotsissa. Ruotsi on hyvä esimerkki tässä. Puolet ilmoittaa jo etukäteen, että ei. Me ei voida missään nimessä olla teidänkaan minkäännäköisessä yhteistyössä. Tietenkin pitäisi nähdä, että minkälainen hallituspuolue perussuomalaiset on. Siis siihen varmasti ihan vakavasti pyrkivät hallitukseen tällä kertaa, koska perussuomalaiset rupeaa puolueena kuolemaan, jos eivät pääse. Koska sanotaan näin, että heidän oma retoriikkansa käytännössä kääntyy heitä vastaan tällä hetkellä. Ja lopullinen kuolin, jos he eivät pääse hallitukseen, he on hyvin vaikea yrittää selittää sitä pois. Joka takia he hyvin paljon pyrkivät nyt tämän niin sanotusti kaiken takana neuvottelemaan itsellään kumppania. Keskusta voisi olla hyvin luontava, koska konservatiiveja, uskonnollisia, nationalistisia kyllä, eli miksei.
Keskusta on aika lähellä perussuomalaisia, niin on myös kokoomus. Mutta kokoomuksessa on se, että kokoomus pitää joka kahtia. Kokoomuksen yksi laita on ihan täysin yhteen sopiva perussuomalaisten kanssa. Kokoomuksen toinen laita on täysin epäsopiva yhteen perussuomalaisten kanssa, joka on huvittavaa. SDP, vihreät, niin kaukana kuin on vaan mahdollista perussuomalaisista. Vasemmistoliitto. No vasemmistoliitossa on jännästi, että se on tietty ehkä semmoinen alajaosto, joka menisi ihan hyvin yhteen, mutta periaatteessa joo, aika lailla pois. Mä puhun siis niin, kuin, niin sanotusta niin kuin jossain päin Suomea asumista vasemmistoliittolaisista duunareista, mutta ei mikään niin kuin merkittävä ryhmä. Siis on ne siis ne duunarit itsessään, mutta tarkoitan, että niin niiden sisällä olevat tyypit, jotka sympatisoivat perussuomalaisten kanssa. Käsittääkseni vasemmistoliitto ei menettänyt niin paljon äänestäjiä perussuomalaisilla. Saattaa olla väärässä, joku voi korjata. Kristillisdemokraatit, joo, kyllä, hekin sopivat RKP. RKP on varmasti semmoinen, joka ei tule menemään missään tapauksessa hallitukseen perussuomalaisten kanssa ja toisen päin. Yllättävistä syistä. Jos jopa ensimmäinen kerta, kun RKP hännysteli ja puolue, joka on kaikkien kanssa samaa mieltä, jolla ei kunnollisesti niin mielipidettä mistään, saattaisi jopa päättää, että hei, me ei mennä hallitukseen. Mä pitäisin kyllä äärimmäisenä hienoutena sitä, että RKP olisi vielä semmoisessa hallituksessa, joka poistaisi suotsin kielen, koska meidän pitää olla vaan tämän illaisesti mukana hallituksessa, ihan sama mitä tapahtuu. No ei kyllä ole siis hallitus lähinnä, vaan sen takia, että pyrkii pitämään tietysti tavoitteista kiinni, mutta totta kai siis RKP suurin osa on liberaali oikeistoa, eli helposti mennyt ainakin nämä viime hallituskaudet kokoomuksen kanssa. Joo. Mut pointtina vaan siis edelleenkin se, että mitä me tuon esille vaan, että miksi tästä ollaan huolissaan. Että miksi ihmiset on, tuntuu ylireagoivan näihin asioihin, niin se on vaan yksinkertaisesti siinä. Sano hyvin paljon yksinkertaisesti. Yksinkertaisesti yksinkertaisuudessaan se asia on yksinkertaisesti niin, että meiltä löytyy niin paljon historiasta esimerkkejä, meiltä löytyy niin monesta eri tilanteesta näitä esiasteita, että näitä on aina syytä pelätä. Ja nämä esiasteet ei koskaan tullut mistään neutraaliudesta. Mikään neutraali puolue ei ole sellainen. Nyt me tehdään näin ja nämä on nämä viholliset ja muut. Ja, koska siis se aina, että sä saat niin paljon valtaa, sä pystyt kapitalisoimaan heikossa tilanteessa, niin sä aina vetoat ihmisen perimmäisimpiin tunteihin, pelkoon, vihaan ja kateuteen ja kaikkeen tämän tyyppisiin asioihin. Ja retoriikka on älyttömän helppoa siinä tilanteessa. Sä tarvitset sen jälkeen vaan karismaattisen johtajan ja se on siinä. Done. Ja tämä on sitten se, mihin on vaikea suhtautua demokraattisessa tilanteessa. Sen takia, koska ongelmia ei voi vaan niin lakaista palle, tai et voi vaan välttää silmiltä sitä tai mitään muuta. En mäkään tiedä, mikä se ratkaisu siihen olisi. Ainoa, minkä mä tiedän, on se, että tuntuu siltä, että paras ratkaisu on se, että pyrkii itse mahdollisimman vähän mustavalkoisuuteen ja kahtiajakoon ja pyrkii vain keskusteluihin kertaisesti. Pyrkii välttämään tiettyä jaottelua tai muuta. Ja mitä minä nyt tarkoitan tällä on siis se, että asetetaan tietyllä tavalla seinä. Ja pyritään jakautumaan itsekin eri leireihin. Ja mä en tarkoita, että voi olla eri mieltä tai mitään tämmöistä. Mä tarkoitan vaan sitä, että on sille, että mä en koskaan puhu perussuomalaisen kanssa. Ah, okei, toi mun ystävä perussuomalainen, mä poistan sen Facebook-kaverista tai jotain muuta. Että on sille vaan, että okei, hei, sä oot ihan eri mieltä kaikesta, mutta niinku, sä oot hyvä tyyppi, niin ollaan yhteyksessä. Puhutaan asiasta politiikasta vaikka joskus tai jotain muuta. Ja en mä käy. En tiedä, mikä mun raja olisi, mutta en mä lähtökohtaisesti tiedä, vaikka mä olisin joku äärioikeistolainen kaverina, niin en mä mitenkään kokea sitä semmoisena, että mitä poistaa se Facebook-kaverista tai jotain, että mä en voi puhua sille tai muuta. Totta kai mä voin ihan hyvin puhua sille ja muuta tämmöistä. Ja jos ei edes puhuta kavereista vai ihmisistä, niin totta kai mä voisin puhua rikollisen kanssa tai jonkun muun kanssa. Ihminen sekin on.
Ehkä miettisin, että haluaisin kaksi kertaa, että haluaisinko se kaveriksi, mutta totta kai se on jossain vaiheessa yrittänyt tekossa, mutta joo. Joka tapauksessa, niin nämä seinien tekemiset ja tietyllä tavalla itsekin siihen äärijuttuun. Siis totta kai niin kuin, löytyy vasemmistosta ja muista paljon porukkaa, jotka haukuttelee. Käyttää vähän liian äärimmäisiä sanoja. Sanoja tietysti ihmiset, jotka ajattelee tietyllä tavalla ja puhuu just siitä, että jotkut on vähän vittu, sä oot ihan vitu tyhmä ja et sä tiedä mistään mitään, sä oot rasisti, natsifasisti ja kaikkea tämmöistä. Ja samalla tavalla se on ihan täysin idioottimaista. Ja vaikka siinä olisi joku isompi hyväksyntä tai muuta, niin sitä sitten yhtään oikeampaa. Siis tarkoitan sitä, että se varmaan tuntuu itselle oikeammalta. No itse kyllä se varmaan tuntuu niille toisellekin puolella oikealta, mutta kuitenkin. Että ei se paranna yhtään tilannetta, eikä se susta yhtään parempaa ihmistä. Ja siinä on tietty ironia, että käytännössä tekee samoja asioita, kun se haukkuma toinen puolikin tekee. Joka on vähän sitten hieman tekopyhää. Ja muistaa vaan sen, että ihmiset on ihmisiä. Me aina nähdään tietyt trendit jo etukäteen. Me tiedetään aina, joka kerta, että mikä on se tietty määrä ihmisistä, jotka käytännössä menee sen propagandan ja demagogian mukana. Ihan sama mikä tilanne, ihan sama mikä sivistys on, se on ihan sama aina, joka kerta, kun talouden tilanne on jotain X tai jotain Y tapahtuu, niin ihmiset aina, tietty prosentti, yleensä suurempi kuin 30, 20, alkaa menemään tietyn aallon mukana. Ja tämän kanssa ei voi tehdä mitään muuta kuin oppia elämään. Tämän kanssa vaan pitää ymmärtää, että mikä sitä ilmiötä luo, mitä se ilmiö on, ja sitten mennä sen mukaan. Joo. Ja napas vettä. Heipä, mulla itse asiassa muuta. Näin tähän loppuun voisin sanoa, että mä otan innolla. Mä otan niin innolla. Mihin kaikkeen voidaan tarttua ja mihin kaikkeen voidaan ihan ehdottoman paljon väärinmättää. Todella paljon täysin kaikesta kontekstista puhuttaa ja muuta. Sitä mä odotan innolla. Ei muuta. Ei.